Jup, nyt täytyy oikein tehdä video, että älkää ostako paskaa. Vaikka saatte halvalla, niin ei kannata. Tuosta ryskyn 5-tonnisesta pitää ottaa se, mikä käyttää verenhupurkainta ja paskakelaa se hammaspyörä irti. Siinä on 30 akseli ja tämmönen ihan normaali CG-rengas, mikä pitää sitä hammaspyörää siellä paikoillaan. Ja en sitten löytänyt eilen kiireessä niin seekeripihtejä, ja tänään kun kävin tuolla maalikylillä, niin ajattelin, että käynpä hakemassa tuosta puuilosta tämmöiset tomberit. Seekeripihdit, tämmöiset avaavat. Ei maksanut kuin 499, eli vitoseen. Mutta miten voi olla näin paskaa laatua, kun nyt katsoo noita kärkiä. Ne oli suorat. Lähdetään nyt siitä, että mä koputtelin tän irti. Niin kuin aina tämmönen vanha seekeri, kun se on oikein ruostunut kiinni tuolta juuresta. Tuossa näkee tuon oikein olkapään, mitä myötä se on ruostunut. Eilen laitoin jo VD:tä sinne ja sitten ruuvimeisselillä, niin kuin kaikki hyvin tietää, niin tuohon noin vähän paukuttaa molemmin puolin, että se nousee tuolta sieltä urasta pois. Muuten se on sitten piukas. Okei, koputtelin sen auki ja hymyssä sui yrittää näillä tompereilla sitä auki. No, se lähti leviää ja napsahti ja pistin uudestaan ja painoin oikein ja taas se napsahti. Mutta mikä ihme tässä nyt on? Kävin kattoon. Hei jumalauta, nämä on ihan räkäpaskaa nämä kärjet. Ihan mitään tekemättä. Niin kuin vanha kansa sanoi, että ne on niin kuin rekiterästä. Dino. No, ei siinä. Ajattelin, että voi nyt vehnäleipä. Ja sitten talliin aloin nettiin, niin sitten mä löysin kyllä nämä, kuinka ollakaan, niin vanhat seekeripihdit, mikä on joku Kravm-merkkiset. RAM 170. Ja näillä on sitten meinaa laksuteltu ja otin nämä, kun löysin. Ja kävin ottaa tuon seekeri irti. Ja nämä on sitten vanhat. En edes muista, joskus 80-luvulla on nämä ostanut. Ei saa halvalla hyvä. Ei saa muuta kuin ihan silkkaa paskaa. Mä vien nää takaisin. Eihän tämmöset, tää on ihan kusettamista tämmöstä. Tämmöstä laatua myydä. Kiitti vitusti puuilla. Sen mä ymmärtäisin, että tää olisi niinku myytäis kertakäyttötuotteena. Että kyllä sä tällä voit saada ehkä sen yhden seekerirenkaan irti. Ja kun ei tämmönen 30 akselin päällä oleva seekerirengaskaan, niin ei toi nyt sitten maailmaa tiukempi rengas vielä ole. Niin ei tämmöisillä ole niinku hevon perssiin tekemistä. Vaikkei hinta ole mikään, niin ei silti. Ei silti, joo. Ja tosiaan, mä en muista, mitä nämä on aikoinaan maksanut, mutta nämä kärjet on vielä ihan niin kuin kunnolliset. Mitä tästä opimme? Ostakaa kunnollista. Vaikka on vähän kiire, niin ei se kiire sillä helppoa, että saatte epäkelvon työkalu. Ihan piruttanikin vien nämä takaisin sinne. Vaikka niin kuin hetken kävi mielessä, että
hio noi kärjet uudestaan ja tekee niin kuin joskus aikaisemmin, että otetaan noin ohuet kärjet pois ja tehdään noista vahvemmista osasta. Niin. Sitten niin sopivat. En viitti alkaa nulijaa. En viitti. Vien piruutta ainakin takaisin. Katsotaan saatana, että minkämoinen takuu. Pakkohan näillä on joku tuotetakuu olla. Koska ei tämmöisiä saatana tinapihtejä, niin ei näitä pitäisi ihmisille myydä. Joo, ai hitto, että tuli oikein hyvä mieli, kun sai niin kuin oikein kertoa mielipiteensä tämmöisestä. Mutta ainakin voi sanoa, että teitä on varoitettu. Älkää ostako tämmöistä paskaa. Ei kannata. Mutta tämmöinen mielenpurkaus tällä kertaa. Näihin kuviin. Moikka!